kyykkyyn. Hepp! Hello ja tervetuloa mun mukaan kuortaneelle. Täällä starttailee tänään nytten meidän kuntouimareiden uintileiri, jota mä oon siis vetämässä. Yhden yön leiri, lauantai-sunnuntai. Tuossa kello 11 startataan aloitusinfolla ja mä täällä vetelen omaa lounastani. Ja sitten siirryn tonne meidän aloituspaikkaan. Leiri startattu ja nyt odotellaan hetken aikaa, että päästään uimahallille. Mä tulin katsoa tänne vähän maisemia. Tästä tulee niin hyvä viikonloppu. Näyttää paremmalta. Nyt on päät paremmin siellä alhaalla. Seuraava, mihin me mennään, niin mennään nyt siihen ajoitukseen, että miten se käsi ja hengitys, eli se pään kääntäminen ja se käsi kohtaavat. Ja tämä on monelle semmoinen oivalluksen paikka, varsinkin sitten sinne päälle puolelle. Eli mennään yhden käden uintia. Tähänkin saa ottaa sinne tukikäteen pullarin, jos haluaa, ei ole pakko. Tämä onnistuu myös ilman. Ja nyt me keskitytään siihen, että koska se pää lähtee kääntymään sinne hengitykseen. Mä näytän vielä. Mä näytän vaikka ilman sitä pullaria. Eli saa lähteä ihan onnistumaan. Eli nyt meillä on semmoinen tämän leirin semmoinen ainut tämmöinen vähän pitempi tauko. Ja sitten käydään syömässä, sitten meillä on oheisharjoitus ja sitten vielä illalla uinti ja sitten iltapala. Eli lauantai on täynnä tohinaa, mutta kuitenkin tämmöinen yksi vähän pitempi tauko tässä välissä, että pääsee majoittumaan rauhassa ja vähän lepäämään ja syömään välipalaa. Ja tosiaan tämä majoitus meillä on täällä resort-tasolla, taso ykkösessä tällä kertaa. Ja nämä on ihan kivan näköiset, kyllä, nämä huoneet, että täällä kuitenkin oikeastaan käydään vaan nukkumassa, niin silleen aika niin kuin hyvä, simppeli, ei tarvitse sen ihmeellisempää olla. Ja mä ajattelin, että tuolla on se mihinkä pääsis, että kyllä se on aika kiva. Vähän vedetään niin yhteen aamupäivän asiaa, eli sitä uintiasentoa. Ja kokeillaan tämmöistä pientä kivaa taitoharjoitusta, eli uida läppäri päälailla. Niin, että työnnetään läppäri ja veden rajaa pihin ilman, että se tikkuu. Tähän voi laittaa myös räkyllä, että se auttaa vähän. Saa pidettyä sitä vauhtia yllä, koska jos vauhti on vielä hidas, niin se tipahtaa. Kiva päivä ollut tää leiripäivä. Ja nyt tulee varmaan uni toivottavasti hyvin, koska käy ehkä vielä vähän ylikierroksilla, mutta ollut tosi mukava päivä ja meillä on niin kiva porukka täällä. Et jotenkin on jotenkin ihan uskomatonta se, että miten tänne leirille löytää niin hyvät tyypit. Nyt nukkuu. Hyvää yötä. Nähdään huomenna. Hyvää huomenta. Täällä on vähän ääntä avattu. Vähän lämmitelty ääntä. Mulla siis eilen illalla meinasi tuntuu, että lähtee ääni. Mä päivällä kyllä lämmittelin ääntä, mutta heti huomaa, että kun tuolla uimahalliympäristössä
puhuu kautta huutaa enemmän, niin en osaa. Niin nyt katsotaan, kuinka tänään ääni kulkee nyt vähän äänipainoksissa, kun en ole vielä puhunut. Mutta nyt mä juon vähän vitamiinijuomaa ja tsekkaan vielä tämän päivän ton treenin tai treenit. Meillä on vielä yksi oheisharjoitus ja sitten uinti. Niin tsekkaan ne ja sitten sit aamupala. Löytyykö teidän kolikko? Meillä on täällä menossa tämmönen vesikuntopiiri tällä hetkellä. Meillä on siis 4 erilaista pistettä, eli jokaisella radalla on omat juttuunsa. Miltäs tuntuu? Aika vauhdikassa. Sillä saa hyvin pidetty niin tasasana. Joo, tosi hyvä. Vauhdin. Näin me on saatu leiri päätökseen. Tyhjä halli täällä, tyhjä alas. Ja ihan superkiva leiri. Tämä viimeinen treeni meni tosi hyvin. Käytiin vielä vähän volttikäännöstäkin läpi osallistujien toiveiden mukaan. Ja nyt meillä on enää sitten lounas ja loppuinfo. Vähän vielä vedetään leiriä yhteen ja saa kysyä multa kysymyksiä, jos on tullut mieleen. Ja käydään vähän välineitä, mitä osa miettii, että pitäisikö hankkia, niin käydään niitä vähän siinä läpi. Ja seuraavat leirit on sitten syyskuussa. Ilmoittautuminen on auki. Tuolta pääsee kuvauksesta kurkkaamaan linkin. Että jos siellä on vielä paikkoja jäljellä, niin sieltä pääsee sitten ilmoittautumaan mukaan. Eli 2 leiriä on tulossa. Just tämmöinen lauantai-sunnuntai täällä Kuortanen urheiluopistolla. Ja jos jotain kysymyksiä tulee, niin aina saa laittaa sitten mulle matalalla kynnyksellä viestiä. Kiitos, kun olit mukana. Ja ei muuta kuin nähdään taas. Moikka! Vielä itsensä kuvauksessa.